Meille tulee aika paljon kysymyksiä siitä, että mitä me tehdään. Ja tällä videolla olisi vähän tarkoitus purkaa sitä tarkemmin, että mistä motoristien kriisipalvelussa on kyse. Ensinnäkin emme ole moottoripyöriä korjaava yhdistys. Siitä meille tulee aika paljon kyselyjä, että autetaanko me tien päällä, vai jos moottoripyörä menee rikki. Tässä emme valitettavasti auta, emme ole siihen keskittyneet, vaan meillä se tärkein ja meidän fokus on siinä kuskin auttamisessa. Eli jos sattuu kaatumisia tai oma terveys on semmoinen, että ei pysty välttämättä ajamaan ja se alkaa mietityttämään paljon ja mielen päällä on niitä kysymyksiä, niin silloin me ollaan se oikea taho. Eli me autetaan sitä kuskia ennen kaikkea. Pääsääntöisesti puhelimitse, eli meille voi aina soittaa ja meidän numerot on meidän käyntikortissa, jota saa aina kun meitä näkee, niin voi pyytää sen. Ja myöskin löytyy tuolta meidän Facebookista, eli laitetaan sinne sitten ajantasainen lista, ketä meitä on toiminnassa ja mistä numerosta meidät tavoittaa. Meillä ei yhtä numeroa ole, eli meille jokaiselle joka tekee, niin meille voi soittaa suoraan. Tehdään myös paljon työtä silleen, että sovitaan vaikka kahvit, käydään kahvilla tai jutellaan kasvatusta. Teams onnistuu kanssa tai Zoomin kautta. Ja tapahtumissa. Siellä meitä näkee myöskin. Ja aina jos näkyy semmoinen motoristin kriisipalvelupaita, niin aina saa tulla juttelemaan. Me ollaan siellä muita motoristeja varten. Mutta pääsääntö on siinä, että puhelimitse meidät tavoittaa. Ja vaikka nyt onkin ajokausi monella tullut päätökseen, niin silti meitäkin tarvitaan. Ne ajatukset ei jää tauolle, vaikka pyörä jääkin. Eli me ollaan siellä myöskin näin talvella taustalla. Me ollaan aina tavoitettavissa. No se, miksi esimerkiksi tuossa omassa esittelyssäni mainitsin, että tarvitsemme sitä kerhojen tukea, että voimme näin toiminnassa olla mukana. Moni varmaan miettii, että mihin tästä rahaa tarvitsee. No, rahaa me tarvitaan siihen, että me voidaan olla esillä, esimerkiksi messuilla. Siitä tulee kuluja. Ja myöskin sitten just puhutaan niin kuin käyntikorteista ja näistä, niin nämä kaikki. Ja totta kai matkoihin, syömisiin, kaikkiin tämmöisiin. Jos me lähdetään vaikka tapahtumiin, niin kaikki nämä on semmoisia, mihin tarvitaan sitten sitä tukea. Ja oikeastaan haluaisinkin tässä vähän vedota jopa kerhoihin. Ja ennen kaikkea mä haluan kiittää kaikkia kerhoja, jotka on jo mukana ja tukenut meidän toimintaa. Se on ollut korvaamaton. Kiitos siitä. Ja toivonkin, että jatkossa myöskin uusia kerhoja saataisiin mukaan. Tämä ajatus paljon on tullut itsellekin niitä vastaan, kun on kertonut meidän toiminnasta, että no, en mä tommoista tarvii. Se kaikki ei välttämättä tarvitse, se on aivan totta. Mutta mä uskon, että jokainen motoristi tietää jonkun, jolle jotain on sattunut ja se on paljon mietityttänyt. Niin se saattaa tulla sieltä jopa vuosia myöhemmin. Ihmisen mieli on hyvin jännä asia. Joten kyllä meille on paikkamme. Mikäli sä mietit, että lähtisikö meidän kerho tähän mukaan ja haluaisit vähän niin kuin lisää infoa ja näin, niin ota meihin yhteyttä.
niin sovitaan, että meistä lähin tai joka pääsee paikalle, niin voi tulla vaikka tämän kerholle kertomaan, mitä meidän toiminta on. Ihan käytännössä. Ja sitä kautta olisi tosi hieno, jos tällä kerhoja saataisiin tähän toimintaan mukaan. Näin meidän näkyvyys paranee, eli päästään näin olemaan enemmän tapahtumissa mukana. Ja saadaan sitten semmoista paikallista apua. Jos käytännön esimerkkejä tässä mietitään viime kaudelta, esimerkiksi Jänkhälän Jytisee-tapahtumassa oltiin paikalla ja sen huomasin, että se tuli tarpeeseen. Siellä valitettavia yhteenottoja porojen kanssa oli ja nämä herätti sitten paljon keskustelua. Myös muilta, jotka kuuli tästä tapahtumasta ja tapahtumista. Niin siinä huomasi konkreettisesti sen, että ei sen tarvii olla niin kuin, tavallaan meidän ei tarvitse olla ainoastaan silloin siinä paikalla, kun siellä sattuu todella vakava ja se on se ihminen siinä, joka on ollut osallisena, vaan moni tykkäsi siitä, että me oltiin siellä, niin he sai purkaa sitä tuntua, että hei, mä kuulin tämmöstä. Että toivottavasti ei käynyt mitään. Ja sitä kautta purettiin sitä asiaa. Niin sieltä aika monta kiitosta kuuluu sen jälkeen. Tää on se esimerkiksi, mikä mulle on tärkeää, että ollaan semmoinen keskusteluapu siinä lähellä. Mut kiitos siitä, että kerhoille, jotka ootte jo mukana, ja toivottavasti tää herätti vähän miettimään, että meidänkin kerho haluaa tätä tukea.